working? We're thinking about it. We're listening. You're in. I'll think about it. You can't beat the feeling. Hey, don't I know you from somewhere? That's original. Emerson High, 1975. You're in my class. I was your teacher. Kuinka iho pysyy sileänä ja nuorena? Wow. Oilovulei. Sileä iho näyttää nuoremmalta. Iskussa saat laatua joka markalla. Iskun valmistavan huonekalun voit valita turvallisin mielin. Isku testaa kalusteensa. Hae nyt uusi sisustuskuvastomme ja osallistu arvontaan, jossa on 20 000 markan palkinnot. Meillä onnistuu. Isku! Saludo. Luvassa hyviä hetkiä. Yhä useammat vanhemmat valitsevat Pampers-vaipan. Susanne, sairaanhoitaja Kööpenhaminasta, kertoo seuraavaa. Vaippojen välillä on suuria eroja. Sen huomaan päivittäin työssäni sairaanhoitajana ja kotona. Työssäni hoidan lapsia sekä neuvon ja opastan vanhempia. Joskus lapset ovat märkiä hoitoon tullessaan, niin ei tarvitsisi olla. Kotona käytän vain pamperseja. Pampers Boyta Rasmukselle ja Pampers Girlia Mialle. Lapset pysyvät kuivina koko yön. Nyt näytän miksi. Avaan Pampers-vaipan ja tavallisen vaipan. Kaadan niille vettä ja painan. Pampers on kuivempi. Pampersilla lapsi pysyy kuivana koko yön. Siksi vain Pampers on riittävän hyvä lapsilleni. Pampers. Tuntuu kuivalta märkänäkin. Topi! Äkkiä mustaan pörssiin, siellä on nyt merkkipäivät. Onko taas avaajaiset? Ei, kun merkkipäivät, niin kuin maailmanmerkki Toms. Upea 25-tuumainen teksti-TV, helppo käyttää ja vain 29,90. Niin, merkkipäivät. Ai sinäkin oma Toms, vai mustasta pörssistä? Whatever you want, whatever you like, whatever you say, you pay your money, you take the choice. Whatever you need, whatever you use, whatever you win, whatever you lose. Mercedes-Benz, Honda, Fiat, BMW. Nyt syksyn kovimmat tarjoukset, myös tarvikkeista ja lisävarusteista. Syksyn suuret automarkkinat kaikissa veholiikkeissä lokakuun loppuun saakka. Lue lisätiedot alueesi päivälehdistä. KitKat. Suklaa-uutuus maailmalta. Koeta katkaista. Äänettömästi. Have a break. Have a KitKat. Huipputarjous K-kaupasta. Airemin himmeät peruslamput 8,95 3 kappaletta ja kynttilälamput 8,95 2 kappaletta. Tällä viikolla K-kaupasta. Nyt kun päätät ryhtyä pistämään sopivan kimpaleen päivittäisen työsi hedelmistä säästöön tasaiseen kuukausitahtiin, niin huomaat heti saavasi yllättävän apulaisen. Ja ennen kaikkea yllättävän runsaskätisen apulaisen. Kultainen päämäärä on Osuuspankin uusi tavoitetili, jonka tosi reipas korko auttaa sinua tekemään tuumistasi totta. Pääset vaikka sapatiksi mailan varteen, jos mieli niin tekee, ja rösty kulkee. Uusi Saab 9000 CS on laskeutunut. Se on suunniteltu samoin periaattein kuin Saab-lentokoneetkin. Ilman kompromisseja.
Kun kerran pääsee puhtaan leivän makuun, on näkkäri ihminen ikänsä. Parhaat aurinkomatkat myydään nyt. Rantoja, kaukomaita ja harrastuksia koko perheelle. Aurinkoa Kanarialta Meksikoon asti. Pidä kiirettä ja varaa. Lähde lomalle kyllä, aurinkomatkalle. It doesn't matter what comes, life goes better in life with Mentos fresh and full of life. Fresh goes better, Mentos fresh. Fresh goes better with Mentos fresh and full of life. Avoin eurooppalainen tarjous, raikas Mentos, nyt 10,3. Äkkiä ärkioskille. For the 2 bottles, gonna wash your hair twice. Funny, shampoo and conditioner. I get them both in 1 bottle with the Vidal Sassoon wash and go. Yeah, but I have to use a dandruff shampoo. So there's a Vidal Sassoon wash and go for dandruff. I use it all the time. Let's have a look. Dandruff shampoo plus conditioner in 1. Hey, Maya feels great. And no sign of dandruff. So you're beautiful. Come on, let's go. Dandruff Control Vidal Sassoon Wash and Go. Great hair, no dandruff, just wash and go. Resitec flunssayskän lääke. Apteekeista. I love you. Oh God. What's the matter? Ghost. Näkymätön rakkaus. Suosikkielokuvien ykkönen nyt videokasettina. Tässä elokuvassa on kaikki. Tai vieläkin enemmän. You're in danger. Kysy videovuokraamosta. Ghost. Uusi Vellaflex hiuskiinne. Uusi kätevä viputulppa. Vain kevyt painallus. Silkin hieno suihke kiinnittää tehokkaasti ja antaa hiuksillesi uuden jäntevän ryhdin. Hiusten koko kauneus. Vellaflex. Tässä perheessä on Husqvarna pyykinpesukone, joka on suuri ominaisuuksiltaan ja pieni kooltaan. Myös taloudellinen ja helppo sijoittaa mihin tahansa. Ja tähän menee yli 3 kiloa pyykkiä. Ja tämän Husqvarnan saat vain teknisesti. Parhaimmat tarjoukset. Totta kai! Kainuun puu, ammattitaito, jo 20 vuotta. Huokatti hirsirakennuksista nyt mahtavat tarjoukset K-raudassa. Päätä syyskuussa saat juhlavuoden yllätysedun. K-rauta, varma valinta. Tehdäänkö Gerard yritys? Je t'ai ramené quelque chose en guise de souvenir. Oh là là! À quoi? C'est une eau minérale? C'est mon eau préférée en Finlande. En plus, ça accompagne très bien le repas. Quelle pétillance! Quelle fraîcheur! Oui, on y a rajouté de l'oxygène. Hivenäisvesi, aqua. Vesissä on eroja. Ota tavallista moottoriöljyä. Ota Mobil 1 sitä ralliformulaa. Käynnistä moottorit 35 asteen pakkasessa. Pane öljyt tosi koetukselle, kunnes niiden lämpötila nousee lähes 300 asteeseen. Ja vain yksi jatkaa matkaa. Mobil 1 ralliformula, käytä sinäkin. Haluanpa syödä keijun. Älä sano milipati hei. On oikea herkkusuu. Keiju on siellä, keiju on täällä, keijua voi syödä verkkari päällä. Keiju on joka pajan unelmaata. Keiju. Vielä ei ole liian myöhäistä. Ratkaisu koostuu pienistä valinnoista. Ostramin Dulux EL kuluttaa 80% vähemmän sähköä kuin hehkulamppu. Ostram. Kansalaiset, Instrussa on nyt vaihtokuu. Entiseen tapaan maksuvälineinä käyvät käteinen ja maksukortti. Nyt myös vanhat silmälasit. Tule ilmaiseen näöntarkastukseen ja vaihda syksyn uutuuksiin.
Muista ottaa mukaan vanhat lasit. Syvitämme niistä puolet uusien kehyksien hinnasta. Vaihtokuu. Instrussa. Nihkeä pyyhintään ja pesuun nihkeä moppi. Hankaukseen hankauslevy. Pölyt, eläintenkarvat ja pikkurotkat imee Tomu-magneetti. Kaikki sinipoika varten. Joka lattia. Oi, mikä toi on? Metsätähti. Metsätähti jogurtissa on nyt uusi maku. Vadelma karhunpatukka. Ja hillosilmä heti kannen alla. Kuuntele pienempää. Uudet Pioneer-minisarjat. Vuonna 1990 tekniikan maailma testasi suurvertailussa perheautot. Testin voittajaksi nousi Renault 19. Vuonna 1991 Tuulilasi testasi isot perheautot. Testin voittaja jälleen Renault 19. Hinta alkaen 73 900. Volvo ja Renault jälleen myyjiltä. Right on target, Captain. Should we have been somewhere else, huh? Vex Blue, Captain. Miksi sininen? Erittäin voimakkaita, erittäin raikkaita. Las Vegasin miljoonakierros jatkuu. Ensi keskiviikon arvonnassa on jokaisen pelin päävoitto kaksinkertaistettu. Suurin päävoitto nyt 1 000 000 markkaa. Pelaa helppoa online Las Vegasia nyt viikon jokaisena päivänä. Online Las Vegas.